Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Hei! Mä haluaisin kertoa teille yhden tosi mukavan asian. Mulla on älypuhelin, niin mä kävin Googlessa katsomassa yhden jutun. Se, minkä mä kävin katsomassa, niin mä katsoin sen, ootas, kuinka monta kertaa mä kävin netissä katsomassa, että se varmasti pysyy paikkaan, se on totta. Niin mä kirjoitin Googleen näin, voiko Instagram-tili vaarantua? Ei. Ei vaarannu. Mä kävin netissä katsomassa sen monta kertaa, että pitääkö se oikeasti paikkansa, mutta kyllä se pitää. Instagram ei koskaan vaarannu ihan kenen tahansa. Ja mikä parasta, jos haluaa 1 000 000 seuraajaa, niin saa. Ei ole väliä kuinka monta 1 000 000 haluaa, saa itse päättää. Sakiralla on 88 miljoonaa seuraajaa. Mä haluan sen verran. Ja no, mä teen sen niin, ja yleensä niin saa sen 1 000 000, että menee niinku jonkun julkisen sivuilla ja painaa, alkaa seuraamaan, niin niitä seuraajia tulee, ja sit saa sen 1 000 000, niin halusin, että tiedätte, mutta se on ihan totta. Kenenkään Instagram-käyttäjän tili ei koskaan vaarannu, että ei tapahdu mitään vaikka näin, että joo, sun tili on vaarantunut, et pääse enää tilillesi. Kyllä, ei. Tili ei koskaan vaarannu.